miettinyt itsekin sitten. Toivottavasti se resetoi tämän huoneen, kun tää on ollut jo puoli tuntia auki. Ei kun joo, sehän muuten ollaankin, kun se laittaa se aika jo. Vähän löi silmille, kun vaihtui pimeästä kirkkaaseen tuo keliivi. Onhan se tietenkin hyvä, että tulee ekaa kertaa testaamaan suoraan reenikisaan, mutta ei se haittaa. Apua! Karssi pyörähti takaa mutkassa ja sit se valuu suoraan eteen, kun katsoit sisäpuolta pääsee ohiten, niin se ei ollutkaan jarru pois. Minuutin aikaa jo. Jaha. 10 minuuttia sen piti olla. Minuutti. Näköjään. No ei ollut siis aika jo ollenkaan. Kerkee out läpi ajaa. Ei kerkee se out läpi. Niin, out läpi ajaa, niin tää päättyy. Eikö se nyt tajua tuo? Sehän pystyis perumaan te. Tai pitäis pystyä. Vittu kun vaihoin kakkoselle, vaikkei pitään. Tuli tanuriin. Vittu. Mä tuu tänne kans. Parkkipaikalle. Ajaa tän no ei nyt se katkas. Kauan kesti tajuta sillä, että ei oo. Ei, ku aika loppus ylipäätään. Aha. Niin, mutta mun mielestä se olisi pystynyt perumaan to. Miten noin niin kuin meni omasta mielestä? Tinku, tinku.
Jaha. Ja huonekaat. Ai että. Nyt menee vahvasti. Sillä menee vahvasti. Taisi tulla ylimääräinen paussi. Haluaa sille nyt kestää saada se yksi huone pysty. Jep. Vittu, mä olisin jo tehnyt se huone. Olisi pitänyt varastaa sitä laittaa huone auki heti. Ei siinä nyt noika vaan voi kestää. Tai sitten se meni tuonne diskoon, se kirjoittelee sinne jonkun jutun. One Prime, joo. Näköjään. Kai se sitten vaihtui sille, mitenköhän se on vaan tuo Afrika hosti, niin... Mä vähän pelkään, että ei oo hyvä. Paljonko lagaa? Mitä tuonne diskoon nyt tuli? No nyt tämä tuo... Mikaelilla. Mikaelilla on taas huone. Okei, sinne siis. Sehän... Mitä sulla ei vestinyt se sitten? No, yhdet ihmettelee tuolla, että mihin kaikki hävisi. Toisaalta antaa ihmetellä. Niin. Koko yö. Jääkö nää nyt ottaa niitä afrikkalaisia vai?
Jaa. Miks et vittu kato tuolta kiinan tsekkimisestä saa? Tää on ihan samaa mitkä asetukset. Vaikka nyt ois nuitte toisen huoneen miedommat asetukset kuin meillä, mutta... Yksinkertainen. Mitä se? Piitsi menee ilmeisesti tupakille. No just. Kai mäkin menen sit tupakille. Eikä se nyt haittaa, vaikka nyt tähän myöhästys aikaa. No ei. Pääsee noin saatana pahimmat koheltajat ensi alta pois. Ei se tarvii kuin sen kerran, jos on. Kaks mieltä. Ihan sama, kirjoitanko oikein. Kerkee kirjoittaa tolle, että asetukset sanoo, että se on... Ja siellä oli yksinkertainen. Niin oli. Teisy haittaa. Ei, niin täytyy painaa itteni radalle kanssa. Ellei se nyt muuta niitä yhtäkkiä. No nyt mä ainakin kirjoitin siitä tonne. Ja. Jos se resetois vaikka huoneen vielä. Niin. Nyt se muutti asetuksia. Mhm. En oo. Ei oo ohjeita mukana, niin ei pysty tekemään mitään satana. Ei pysty. Eikö se Pro ja Alien, missä on se 2X? On, on. Kun tuolla joku väitti, että Diakon mukaan pelkästään siinä meidän huoneessa olisi. Ei, mun mielestä se on Pro ja Alien. No niin, minunkin mielestä. Kun niillä tarviikin olla vähän kovempi kulutus renkaissa. Mun mielestä se on Pro, AM ja AM-huoneet, missä on se 1X. Juu. Tämmönen mustikuva myös. Mä hyppäsin kaimankin radalle ja... Ready up. Oli. No Kreisikin on siellä. Pihalla. Bitsi. Eiku birs... Bitsi se on. Niin joo. Äkkiähän mä tästä tarkistan, kun sitä ootellaan. Handbook. Missä täällä on asetukset? Ei tossa muuten ollutkaan, sit se oli joku viesti, missä sitä mietti. Ei vitsi kerenny nyt. Vai kerkeskö? Ei, Birdsi kerran. Mä kerran nyt kahtoo nyt tuolta sitä.
Kerkesi se näköjään. Ehkä se ootti just sitä ja paino heti päälle sen, kun se tuli. Joo. Vähän nostaa volume. Aha, ja mulla on TC päällä, onneksi se huomasi nyt. Vittu, tää on kumma bugi, kun tää ei häviä tästä pelistä. Montakohan kierrosta tuo softi kestää täällä? Tää on killisen. Kisamitta oli 24. Joo. Paljon tankillinen kestää. En minä muista. Elä, tule sieltä! Pitää ottaa aita tilaa. Mä tuun sun ohi. Mä kiilan sut seinään, jos tuut ohi. Kun nuo ajaa niin helvetin hiljaa tossa kereessä. Enkö mä kyllä nuitten ihan hanurissa halua olla kiinni? No, nyt se on väli mikä on. Ihan ei kyllä jarrumerkit oo kohdalla. Ei, toi tuuli taas on semmoses kulmassa taas, että se vaikuttaa noihin tiettyihin jarrupaikkoihin. No ei, no jo, se nyt on ihan sama se tuulikin, kun ei oo ekaa kertaa vasta testaa tätä komboa. Sain jota yhden kiinni sitten. Ai ja leveeksi. Hyvä tolle yhtäkkiä vetää liinat kiinni, että antaa tilaa. Oot sä parantamassa? Kaksikymppää mulla ei näköjään prussaa. Toi hyö.
vähän venyttää väliä suhun. Luistaa. Vittu. Nyt en nosta. Jep. Vittu! Terve! Piti nätisesti antaa tilaa, mutta ei lähtee pirseä alta. Ei ihan osu kyllä. Ja uusi 50. Nice. Taas uudet softit tässä vaiheessa, kun minä kerroin toi hyllylle. Ei, joo, huomasin justiin, että alkaa luistaa niin paljon kuin puristaa, että... Taianpa itekin tän jälkeen hakee. Tätä no, sai 50 pekaan, niin se on ihan turha ajaa tuota seuraavaa kierrosta. Niin jo. No, saapahan sä pensaa poltettua. Meinaatko, että ne löytää ne sieltä? No ei, piäkkää. Jalka taas aika kankkeena, niin on vähän tuon kaasun käyttö hankala. Aika on-off kaasu näyttää olevan.
pari kiekkaa kerkee se ajaa. Kun seurasi, että miten tuo käyttäytyy, kun se antoi tietä tuo yksi saatana. Meni jarru pitkäksi. Ja penalti, voi tietäkin annettava. Tulee nyt. Mäkin tuun täältä. En mä sua jää otta. Putsen katsi pyörii täällä. Se on hyvä, kun mä ajan täydellä tän kyllä tommosenkin ajan. Tuli nyt pajaalle. Joo. Vittu kun jäi vaihe kolmoselle. Vaihde missiin. Just. No ei ollut sitä aikaa jo loppupätkää pidennetty. No ei, sit näköjään ollut jo. Mut siis 3.9 on ihan mahdollinen, siis se ei oo mikään niinku... No on, nyt on... Tällä... Tän päivän testimäärällä niin on jarrut niin... niin tota hukassa kuin voi olla. Hyvä jos 10 kierrosta kiertänyt tartaa ympäri. No siis jos mä vedän täydeltään kyllä tyyli tuommoista niin kuin 80% suoraan. Niin, ekaa. Kyllä se aika, jossa on siellä 3.9 sitten oikeassa kisassa. On, on.
kun itselläkin on noin jarru jutut vähän hukas vielä. Monta mutkaa, missä lipsahtaa liian pitkälle tuo jarru. Joo. Sitten joissain mutkissa voisi mennä paljon aikaisemmin kaasulle. Niin voisi. Sitten Hondalla joutuu vaan muistamaan, että pitää ottaa... Voisi koettaa, mutta ihan vittu tämä... Vähän jättää kaasua, kun tuo puskee, jos nostaa kokonaan jalan pois kaasulta. Se ei, tolla ei pysty niinku rullaamalla vetämään. Siellä on aina oltava inaa. Joo, mä heitin ihan piruuttani metuukatalle. No mä en keren. No, on paha eri rengas. Muista katsoa TC. Juu. Mä katson sen aina. Ja lattiakaasullahan tällä taisi saada lähteä. Juu, mä killän ainakin. Joo, TC3. Ei jättää. Myöhästyin lähdöstäkin saavana kilometri. Hei! Nyt mä ymmärrän, miksi tuo Sony oli aika hermona tosta kyseisestä kaverista. Eikö toi kutsun katsonut alienikin ja kaikille? Ei ku ei, niin olikin jo. Vai kuka tosta sanoo sille? Vittu, tää ei käänny. Vie, saadaan silloin. Nyt vasta tuli Forset rattiin ton... alun jäljiltä. Joo, mä en kanna huolta tuosta putsista, kun... Sitäkin äskenkin aika paljon virheitä. Nyt tota on ollut muuten liukkaat renkaat tässä ekaa kierroksella. Mennäs karata neulaan silmissä. Ei mulla on vieläkään kyllä täyvät forsit. Tuo on kiva, jos se tekee enemmänkin tämmöstä. Oo. Utsi otti Pekkaa. Käärme kiemurtelee täällä. Jaa. Hei. Kuules, myy kai perkele.
Kestää kauan nää metuukoitten lempeäminen, herra jumala. Joo. Perkalekko ei nuo jarrut osunut yhtä. Sit piti vähän liukastella vielä. Nyt nää rupee vasta pikkuhiljaa niinku olemaan edes vähän semmoset. Mä en tiedä, miten nuo viimeiset mutkat pitäisi ajaa. Nyt nää renkaat pelasta niinku vittu oikeesti vähän niin. Sen katsi ainakin luistelee täällä ihan saatanasti. Nyt luistelee joku muukin. Pitiikin koskea siihen sisäkanttiin.
mä putsen katsi ja Maiki kyllä hoitaa toisensa ihan just pihalle. Ei. Kai. Ei oo. Hmm.
ulos tuloa. Ja just menisin kysyä, että otat sä putsia kiinni. Otin, kunnes tultiin tähän pääsuoraan. Ulos tuloa. Apuvaa. Sladiaa. Mitä helvettiä mä koitin? Atana. Nytkin jäi väärä vaihe sitten. Jaa, se luovutti jo. Kyllä mä ainakin menisin ajaa vielä. Mulla on 2.6 kierrosta. En oo säästellyt, mulla onkin 1.2.
yksi kierros vielä. Sitten on mentävä. Mutta en ole tosiaan kyllä säästellyt en sitten yhtä. Tai ainakaan ylimääräistä. Pienten virheiden jälkeen survonut vähän liikaa, että ei ole tapensaa paljon ajatellut. Vaikka se tuossa näkyvillä on koko ajan, mutta... Neljätoista kierrosta ajettu. Mitähän sitä on jäljellä? 24 pitäisi olla. Eli 10 olisi jäljellä. Tasaan 10 onnistutukka. Ai, 10.1. Vähän puskee kyllä jo Outlapilla ainakin. Tuli vähän ylimääräistä, mutta ei voi. Niin. Saa ihan huudettaa se. Jaa, sä jäit sinne ruuhkaan. No, mulla on vielä 50 pekka. Lisäksi. Just. Hmm.
montako kiekkaa nää ottaa lämmetä nää? Vittu mikä laki piikki. Niinku Mikey. Joo. Otti ainakin 5 kierrosta aikaa ennen kuin ne rupes vähän lämpeämään. Puskee niin saatanasti. Katkesko yhteys Maikilla? Etkö sä sanonut sillä just lakas? Se lakas siinä alamäki monttuun tulles, niin mä jarrutin jo. Sit yhtäkkiä se olikin sataa mun nokaa edes. Sillä varmaan katkes yhteys, kun se tippu pois koko huoneesta. Mä näen se niinku pomppas niinku lakas. Sillä ei niinku ihan vitusti. En sitä. Ei vittu, katoanko mä muuten kierrokset väärin. Ei kai. Vai katoinko? Olisiko tehnyt kierros enemmän alla pensaa? Vittu. No sä ajattelit kierroksen myöhemmin kuin minä, että se sama koskee sua, jos katottiin väärin. Ei kai. Kai sitä vähän saa pelotella. Jos sä tulit 14 kierroksen päätteeksi, niin kyllä sulla pitäisi olla 10 kierrosta ainetta. Mutta 7.3 jäljellä. Mm. 24 oli ainakin silloin, kun meidän frackin kanssa ajettiin. Oltiin tuossa testikisassa silloin. Oi vittu, meni muuten jarrupaikka ohi jo. No joo, niin meni mullakin. Pääsin niitä pensoja miettimään, niin vittu muutama mutka ihan päin vittu. Ei, kyllä se pitäisi just riittää. Että se nyt on mikään kiire ryntäällä mihinkään, kun on 5 sekuntia taakse. Tai se seilaa siinä 4-5 sekunnin väliin. Ei ole tarvetta puristaa liikaa. Paitsi että tekee virheitä siltikin. Ne. Tai sitten ei pitäisi yrittää varmistella liikaa. Mihin se putsen katsi hävisi sitä yhtäkkiä? Nyt kaihin taakse. Ei, mutta hetki sittenhän se oli sun eellä. Se pyörähti. No nyt tässä on kiire, kun se on yksi satanan lehmä hiillostamassa.
ja sulla on vielä vittu softi. Niin. Atana! Ja sein. Ota Pekka. Ota Slice. En ota. Ota sinä. En mä en pitää. 50 kohdalla siihen hyvää jarrumerkki. Oho, no, no. Käypäs tekee pari lämpöstä voikkaria. Paatoonkia. Aivan. Ah, ne... Hyvä. Ei ne ole vaan kellossa vielä tarpeeksi. Nyt kun tajus saatana, että sotki sinä, ketä mä ajan vittu karkuun täällä, niin vittu... Nyt oli hiki, saatana. Äsken ajeli vaan vittu ja vituutti, kun teki virheitä, ja sit kun katsoi, että sekin Heikkilä perässä, niin voi... Rystyset valkoisena ja hiki valuu päästä, saatana. Ei vaan tää medisetti aiheuttaa kyllä pientä lievää. Ja vielä kumminkin laskeutuva aurinko, niin rata viilenee. Ai vittu myöhässä! Tota sen kohtaa hyvä jarrumi. Hup. Vittu ku pelkäsit mennä hiekas. Ajolinja. Ei kai. Vähän mennäs luista. Pörkele, ku luiskahti. Muu muu. Kyllä se varmaan jo softi on jätettävä loppu. Muu kesti siinä alussakin niinku se 5 kierrosta, et se lämpes. Tää tekee vähän semmosia yllättäviä liikkeitä välillä tää metuun alla. Ja se, että sä pääsit softilla tähän loppustinttiin kevyemmällä autolla. Ja sit kun katsoo tonnekin, niin kuinka toi arvo on laskenut, niin se viilentää tätä rataa, niin miettii kuinka kauan sit kestää toi metukka saada toimimaan. Ellei sitten tee silleen, että ajaa se... Kymmenen kierrosta vaan. Vittu jäi väärä vaihe päälle. 10 kierrosta vaan ajais alussa medille ja sitten 14 softilla. Niin. Siinä ei tuu sitä kevyen auto hyötyä, mutta... Hei, tuo viimeinen mutka puskettaa nyt ihan saatanasti. Niin. Eikä näkään kovin kulunut on nää renkaat. Niin. Tää keli tekee ihan pirusti. Tekee. Hei, nyt tuntuu, että tuo aliohjaus vaan lisääntyy. Thank you.
hiki. Teukka, kun olisi tullut ajamaan tätä testiä, niin se olisi tarvinnut tuulilasin pyyhkiä. Ja oksupussi. Parannettiin hiukan nopeinta kierrosta. Joo, hyvä. Mutta sen jälkeen mä pääsin just toihin yhtäkkiä jo melkein 5 minuuttia eroon. Niin jo. Musta tuntuu, että se alkuun lämpäs, mutta nyt että tästä ei tunnu enää yhtään, että tää pysyis lämpösnä. Niin. Ja toi ilma tekee se, mitä keli niinku tekee se. Tää on aika pitkälti varjos nyt tää kun korota. Tietyt mutkat niinku puskee aivan saatanasti. Tai sitten jotenkin jos haluaa, niin sitä jää softilla ihan vaan vitun naulana ja heti se jäätävä ero. Niin, mutta se pitäisi olla sitten taas niinku tyhjä tila ajaa. Niin. Siinä kun painit muutaman kuskin kanssa, niin et sä saa sitä jäätävää eroa. Mun tarvitsis siinä kohtaa vettää just 1.40 koko ajan. Vittu, jarruvirhe. 24. kierros alkoi. Ikävä kyllä. Yks pistä 8 kierrosta vielä aina. No mäkin oon ruvennut sort shiftaamaan just niinku tää aliohjaa. Tai tälleen kun oikeesti erikoista ajattelin, että meidät hukalta melkein kannattaa lähteä. Kyllä. Ja sitten aiemmin maksimissaan 12 kierrosta sen kanssa ihan maksimissaan. Kyllä tämä huomasi heti, että tämä rata rupesi viileiden. Justi joutui muuttaa niinku pariin mutkaan näköjään ihan... Tai niinku jos haluaa, että se ei puske, niin niinku nytkin. Olisi pitänyt tiputtaa aikaisemmin vaihe pienemmän, niin se olisi ehkä kääntynyt. Joo, kun ei tämä 25 kierrosta. Millä? Sä saat sit ajattelua metukallakin sitten sekunnin kovempaa per kierros. Oho. Mä veikkaan ihan maksimissa, jos metukalla lähtee, niin ihan maksimissaan 12 kierrosta sillä sitten loppuun. Joo, ilman että jos tää rengas ei olisi ruvennut puskee uudestaan. Mitä? Mä käytin molempia vittu. Metukkaa ja softia ja silti minuutin rankku. Niin mullekin. Tää. Oliko tää? Kaikki renkaat käytös sitten, kato muuten. Voi olla. Joo, kahta. Missä se on? Uuden. Usably tyrees. Require tyree type. All. Eli.
Ai saatana. Taisikin jätti leikin kesken. M3 said no penalty for me. Tulihan sille. Minuutin Pekka on täällä näin. Kattoo äsken kisan tulokset. Joo. Niin kaikki ketkä ajoo maaliin asti. Tuolla, en tiedä minkä takia tällä yhdellä ei näy tuota penaltia tuossa, mutta tuskin se Hardilla ajo. Niinpä. Lopetan lähetyksen seuraavaan kertaan. Hei hei. Samoilla sanoilla voi itsekin lopettaa. Ikisiin tunnelmiin.